Ei pysty vielä 100 vielä. Joo. No niin, olipas päivä. Olipas päivä, kiitoksia. Kiitoksia vielä vaan. Tuossa. Niin pitää kastella nämä. Joku kyseli, miten se menestyy. Menehtyy nämä. Nämä menehtyy hyvin. Nämä pitää tänään tämän kyllä kastella. Joku kysyi, miten jaksaa. Katsotaan, onko tällä mitään. Kurkkuja. Huomasi, on kurkut. Mitäs märkiä nää? Joo, tää pitää laittaa vähän. Ei se nyt niin kuuma tuo keli. Tomaatit. Tomaatit. Tässä on tomaatit. Tuossa näkyy. Näin se ei pitkään kun en mene ennen. Tässä on kuulumiset. En ole miekkää kahdellut. Kai vähän astelun vaan on tuossa. Tuollakin on. Ja niin kohta väri muuttaa. Täällä on kyllä voimakas tuoksu. No, ihan kuivi. Ihan kuivi. Ihan polttaa. Ihan kuumia. Timoteen kanssa ei ole leikkimistä. Mennään myös pois täältä. Kuuma tuli. Tuossa tuota... En mä tervehtinä itsensä. No niin, terve terve. En mä muistanutkaan tervehtiä, kun on ollut niin kaikenlaista jyystöä. Laulu kertoo sille. Tässä teen tämmöstä hommaa. Se Luttisaari sanoi, että ne on hirmu hyviä nämä merkit on. Tämä aikoinaan puuhun ajon tämän merkin ja vi ojo sitä. Puu oksa kävi tähän ja liimasin niitä aikoinaan tuossa näkköjä. Voidaan tuo vähän, on se tuo muovin paremmin näköinen tämä, mitä tuo. Tuo 3D-tulos tämä tuo tehty varmasti on. Alumiini on tää. Metalli osa tässä ja tuolla se on kiinni. En mä tähän kun aurinko vähän kuumaa. Tuolla se on kiinni tommosilla haittalevylöillä. Tää on alkuperäinen. Niin kun näkyy, että sitä ojottu vähän on. Tuosta ojottu, kun puu oli tuossa. Niin, tuota, pitää mennä sijaisten tuonne. Ei tätä tiedä näitä muoviääpräkkeitä, miten nämä kestää. Sitten tuon kanssa ne teipillä korjattu on. Teipillä, että onko se halakimen. Sekin tuolla metässä se taas käy joku oksa tuohon. Kun oksa se tuota tarttu kiinni tökkäs tuohon hääreunna. Mutta ei nämä muovihäprekkeet, kunhan nyt jonkunlainen on siinä. Tuossa on tuommoiset. Tästä käännin ne ilmoa. Ei ole minun vikaa, tähän tuli ilmoa jäi. Se oli tuota, se ilma tuli siihen. Laitan paikalle vaan tuon. Tuolla laitan sen. Että ilmat läks sieltä pois. Nyt tää on siihtinpitämää. Tää on siihtinpitämää. Tää on sun ja muovu joustin tämä. Ja paremmin istuu tähän. Ihan kuin alkuperäinen olisi. Mistä hän liet tuo? Joo, en muuta en tehnyt sitten. Riittää. No on ihe tehty nämä. Nämä on ihe tehty tähän nämä. Tänä liimattu. Sopi välttää. Toi se tuohon istu
ja iso ontu. Minkä se hävisi? Tuo se iso rako on. Ei se silleen istu. Tähän. Kohan nyt on. Jotenkuten. Saapi välitte. On ollut jo monta vuotta nuo mielessä. Valo menisin tuohon ostokkaansa uuden, kun siinä on. Se ei paljon tuota kiilä ennen. Se on Ruotsissa tuo pohja ihan jo. Kehveli. Tässä on uusi. En oo ihan uusinut. Hellat on. Tässä on ihan uusi tuo. Ei ne paljon maksis nämäkään muovit tähän. Täällä reet välttää. Täällä tallissa välttää ihan. Tällä ei ajeta kyllä ajoon. Mukahan nyt koittaa pitää suhkot. Suhkot pitää siis jota ihan. Joo. Ei se mikään näyttelyvehe aukka. No niin, tämmöstä. Joo. Niin tässä, katson äsken tuota teippi. Tähän paperi on. Mitenköhän kestää tuossa. Vessaatti se tuli ja pakkasta. Sitä en tiedä. Joo, ei sitä alkuperäistä tarvitse surullakaan. Jopa ovet kiinni ja lähden viikonlopun vietto. Viikonloppuna ei tehdä mitään. Ajella vaan. Katsotaan mihin päästään. Katsotaan mihin päästään. Niin siellä on tapahtumia. Tapahtumia olisi tuota niin. Katsotaan miten tehdään. Sillä olisi kahdet eri tapahtumat olisi tuossa. Katsotaan sattaako sillä mitä. No mitä vielä nuo pois. No, mitä syömään? Nyt paljon kello. 6:20. Mitä syömään nyt? Nuovien tuota poistosta ja ruppen tuota. Kastelemaan tätä. Muita kasvihuonetta ruppen kastelemaan. Voi vielä tuulemaan täälläkin rupiova. Ei saa yhtä. Olisi nyt se viikonlopun vuoto. Viikonlopu olisi vaikka nyt tätä yhtä tonne sattoo. Ei kastelisi. Tuon pitää liittetty johtaa, niin minä kastelen. Joo. Tämmöstä tänä päivänä. Tässä ei kaikki ollut vielä. Jotta yllätyksiä tullaan vielä, niin minä vien laitan nuo pois. No niin, hyvää viikonloppua kaikille. Ei muuta. Pallailla, moi moi.